Kuuluisa ja suosittu Dingo-yhtye on hajonnut. Se, mitä Dingo on tavoittanut, se olisi lähinnä tavoittanut tämän Suomessa kaiken maailmassa. Kyllä se vaan niin kuin munkin pisti itkemään 5 vuoden tauon jälkeen. Dingo ilmoitti hajoamisestaan 7. lokakuuta vuonna 1986. Sitä ennen Suomessa oltiin nähty jotain, mitä ei ollut koskaan ennen tapahtunut. Missä sinä olit, kun Dingo-hysteria valtasi Suomen 80-luvulla? Rock-yhtyö Dingon markkinoinnissa on tehty suomalaisen kevyen musiikin historiaa. Yhtyeen levyjä on myyty enemmän kuin minkään muun suomalaisen yhtyeen ja ennätyksiä on rikottu myös konserttien kustannuksissa ja kulisseissa. Ennen muuta Dingo on videoajan tuote. Ja Dingon konsertissa näkyy, että kyseessä on hysteerinen ilmiö. Tänään Dingo-fanit täyttivät kulttuuritalon kaikki paikat. Paikasta lavan vieressä tapeltiin hartia voimin, eikä paikan pitäminen ollut aina niin helppo. Dingo-ilmiö on kuitenkin muutakin kuin musiikkia lavalla. Dingo on kasetteja, paitoja, levyjä. Yhtye rikkoo levymyynnin Suomen ennätyksiä jatkuvasti. Maxi Singleä, jonka nimi on Autiotalo, me ollaan myyty nyt joku tämmönen 13 000 kappaletta. Se on ensimmäinen kultasingle Suomessa sitten vuoden 1977. Ja nyt tätä uutta LP:tä, joka julkaistiin 14. päivä, niin mä voin ilokseni kertoa, että sitä on myyty nyt yli 100 000 kappaletta, mikä on uusi ennätys suomalaisen musiikin historiassa. Lasse Norres, tervetuloa. Kiitos paljon. Sä seurasit sitä Dingon nousua lähietäisyydeltä. Miten se kaikki oli mahdollista? Mistä kaikki alkoi? Itse asiassa mä muistan hyvinkin tarkkaan sen hetken, sen päivän, kun mä oon kuullut ensimmäisen kerran Dingoa. Ja se on tapahtunut loppusyksystä vuonna 1983, jolloin silloinen yhtiö, jota edustin, eli Fazer Finlevy, oli tehnyt tämmösen kykyjen metsästyskiertueen ympäri Suomea. Ja sieltä oli löytynyt sitten Porista tämmöinen bändi, jonka nimi oli Dingo. Ja se oli sellainen niin kuin hetki, että kun oli kuitenkin jo siihen mennessä itsekin aika monen bändin kanssa ollut tekemisissä ja aika monet demot kuunnellut. Useimmiten vastaushan oli niihin demoihin, että valitaan, että palataan asiaan. Mutta tässä tapauksessa tapahtui niin kuin heti, että joo, tämä on täydellistä. Sitten tuo Lindströmin Timo näytti mulle vielä muutaman valokuvan tuosta bändistä ja sehän nyt oli tietenkin tämmöisen PR-ihmisen makuun. Mutta te tiesitte heti silloin, että teillä on timantti käsissä. No kyllä niin voidaan sanoa. Se vei siihen, että jo 84, mä muista olisiko nyt helmi-maaliskuuta milloin se oli, niin sitten bändi pääsi levyraatiohjelmaan, jossa oli 5-6 biisiä sitten niinku raadittavana, ruodittavana ja voitti sen levyraadin. Se oli sitten semmoinen niinku yksi isku ja siitä eteenpäin. Tuollaista ei oltu Suomessa ennen nähty. Siis siellä ostoskeskuksissa karmit menivät uusiksi ja bändin jäseniä kuljetettiin vähän niin kuin faneilta piilossa pahvilaatikossa. Ja vaikka minkälaisia tarinoita ja huhuja liikkui, niin mitkä on totta ja kerroit, mitä siinä oikeasti tapahtui? Mitä ne hurjimmat jutut olivat? Niitä on paljon niitä hurjia juttuja, mutta ehkä siinä alkuvaiheessa se suurin tai hurjin juttu oli se, kun bändille oli buukattu. Pukeva kappakeskus oli siihen aikaan tavaratalo tuossa Kaisaniemen kadulla. Ja siellä Pukevassa myytiin myöskin levyjä. Niin siinä oli buukattu silloin sitten, se taisi olla se 85, olisiko se tullut vaikka kesäkuuta tai heinäkuuta. Siinä oli buukattu tämmöinen niin sanottu nimmarikeikko. Koko Kaisaniemen katu ja tietysti erityisesti tuo Pukeva tavaratalo oli ääriään myöten, siis ääriään myöten täynnä porukkaa, jotka oli tulleet hakemaan, näkemään bändiä ja hakemaan sen nimmarin sieltä. Ja se levyosasto sattui olemaan vielä jotenkin niin kuin tämmöisen vaatetusosaston vieressä, niin siellä meni kaikki räkit kaatui ja järjestysmiehet oli aivan hädissä ja siitä tilaisuudesta ei tullut mitään. Sitä ei voitu järjestää, koska se oli niin hirveä huuto ja niin hirveä melska ja sitten tavaratalon johtajakin taisi tulla sanomaan, niin kuin, että viekään nyt hemmettiin pojat täältä, että mulla ei ole tavaratalosta kohta mitään enää jäljellä. Ja niin kävi. Ja sitten päästiin sieltä sitten salatietä
salareittejä kautta jotenkin päästiin pois ja kaikki, koko viisikko tunkesi sitten samaan aikaan mun autoon. Eli meitä oli 6 miestä minun autossani ja yritettiin tulla Kaisaniemen katua alas ja se katu oli suljettu, koska siellä oli niin paljon porukkaa, siellä ei liikenne kulkenut. Tulla alas Kaisaniemen katua kohti Ateneumia, niin siinä vaiheessa mulla tuli kaikki, kummatkin sivupeilit oli viety, antenni oli viety, taisi mennä tuulilasin pyyhkijätkin siinä samalla. Ja sitä väkeä oli joka puolella. Niin, ja se oli kyllä semmoinen kokemus, että huha, ei, en ikinä unohda. Tuliko sulle koskaan sellaista oloa, että sä olit oikeasti aidosti huolissasi bändin turvallisuudesta tai terveydestä, tuli, kun se oli tosiaan tollasta? Tuli aika useinkin. Ja sitten siihen opittiin varautumaan niin kuin ajan myötä, että niitä järjestysmiehiä oli tarpeeksi. Minkälaiset välit sulla on bändin jäseniin nyt? Ei mulla ole niinku... En voi sanoa, että mulla olisi huonot välit, mutta mä voisin sanoa, että esimerkiksi Noemanin kanssa mulla on erittäin hyvät välit. Että ei se sieltä mihinkään ole kadonnut. Lasse Norris, kiitos. Kiitos paljon. Dingo kasvoi tosiaan ilmiöksi, jota ei oltu koskaan aikaisemmin Suomessa nähty. Fanit olivat ajoittain jopa hysteerisiä. Hyvän juhannusjuhlan järjestäminen ei nykyään onnistu ilman kovaa kilpailua. Ensiksikin tietysti kilpaillaan yleisöstä, mutta sen lisäksi myös nimekkäistä esiintyjistä. Suomen kaikkien aikojen kallein juhannusesiintyjä nähtiin viime yönä Posiolla. Koillismaalla riitti viime yönä autioita taloja, kun jättisuosi on saanut Dingo-yhtiö esiintyi Posion yöttömässä yössä. Aavikkokoirien maine nimittäin tehosi myös täällä susirajan takana, ja perheen pienimmätkin heiluvat hereillä vielä 3:00. Ja ainakin osa yleisöstä Dingo puri luuhun asti. Kannattiko maksaa 100 markkaa, että pääsit kuuntelemaan Dingoa? Kyllä, mä tykkään Dingosta. Dingo oli hirveän ihana. Mikä Dingossa on hyvä? Neumaan kaikki. Se on ihan, Dingo on ihana. 130 000 markan palkkioineen Dingo oli Suomen kaikkien aikojen kallein juhannusesiintyjä. Juhlien järjestäjät olivat silti sijoituksensa tyytyväisiä. Auttoihan Dingo osaltaan houkuttelemaan Posiolle peräti 7000 maksanutta katsojaa. Tiukassa tarjouskilpailussa Dingon menettänyt Rukan juhannus puolestaan menetti tänä vuonna 1000 katsojia. Keskenään kilpailevien juhlajärjestäjien suurin huoli onkin keksiä jo nyt se yhtye, joka puree ensi juhannuksena niin kuin Dingo tänään. Te olette kaikki toivonut tapaavanne Dingon pojat, Ihka Elävinen, ja tässä ne nyt sitten istuu. Ja te saatte vapaat kädet kysellä ihan mitä tahansa, ja pojathan kyllä vastaa. Mipa, tykkäätkö lukemisesta ja ehditkö nykyään lukemaan? Joo, kyllä mä vähän voi. Mä en ole ikään ollut kovin hyvä lukemaan sille. Et mulla on semmoinen tapa, että sit kun mä luen jonkun kirjan, niin mä luen sitä vähän aikaa. Jos se on hyvä, niin mä luen se loppuun. Ja mulla on ihan semmosia kirjoja vaikka, että Orm Punainen, joka on semmonen viikinkitarina. Ja sit on vaikka Merisusi, Yrjökirja. Siinä Dingoa haastatteli alle 10-vuotias Riikka Purra. Tervetuloa. Kiitoksia. Muistatko tuon hetken? Kyllä. Joo, kyllä. Muistan. Mikä Dingossa oli se juttu, mikä pieneen Riikkaan vetosi? No tosiaan taisin olla 7-vuotias tuolla, eli siis selvästi nuorempi kuin nämä keskimääräiset fanit, tytöt tai pojat. Mutta kyllä mä tietenkin ihastuin itse Nipaan ja sitten tykkäsin hirveän paljon siitä musiikista. Mä leikkasin myös hiukseni tuollaiseksi nipamaisiksi. Tuossa vielä pitkät hiukset tuossa, mutta hyvin pian sen jälkeen leikkasin semmoisen pystysiilin ja korviksia ja sifonkihuiveja ja muuta. Mutta ne ei ollut ihan kaikkein tyypillisempiä siinä mun iässä vielä, mutta kyllä mä jotakin yritin. Minkälainen lapsi sä olit? Mä olin tosi ujo. Siis tämäkin taisi olla mun ensimmäinen TV-esiintyminen ja mua jännitti aivan hirveästi. Äitin kanssa oltiin tehty nuo kysymykset yhdessä ja siis mä luulin, että mä kuolen tonne studioon, kun siinä on suurin ihailun kohde ja sit piti esittää vielä kysymyksiä. Ja muistan kyllä tonkin vastauksen, sitä leikattiin pois. Nipa kertoi, mikä hänen lempi sarjakuvalehteensä on, mutta se leikattiin tosta ilmeisesti kaupallista syistä pois tosta klipistä ja sitten me laulettiin vielä yhdessä siellä ja muistatko oli itse, mahtava päivä. Muistatko sä itse, mikä se sarjakuva oli? Muistan, Pellefantti. Tuossa haastattelun jälkeen otin
kaikilta Dingon jäseniltä nimikirjoitukset käsiin ja muistaakseni jalkoihinkin. Ja niitä ei sitten saanutkaan pestä vähän aikaa pois. Ja muistan kyllä suurella ylpeydellä jumppakerhossa seuraavalla viikolla jumppapuku päällä, kun mulla oli ne nimmarit joka puolella ja kyllä aiheutti kateutta. Mikä sulla on paras muisto Dingosta? No tietysti varmaan toi haastatteluhetki on ollut mieleenpainuvin, mutta muistaaksä jotain muuta? No siis ehdottomasti tämä on tietenkin se parhain. Ei siitä ole kauankaan, kun mä löysin jostakin kellarista mun leikekirjoja, joita on hartaudella rakennettu kuvia ja tekstejä ja kaikkea muuta. Ja siis ja edelleenkin siis viikonloppuisin, kun laitetaan musiikki soimaan, jos sattuu olemaan vähän vapaata, niin kyllä ne muutamat Dingon kappaleet siellä edelleenkin pyörii. Pääsitkö sä ikinä keikoille? No kyllä mä oon käynyt yhdessä varsinaiskonsertissa. Yritin kovasti, mutta äiti oli eri mieltä, että liian pieni. Toivoitko sä vielä jonain päivänä tai aiotko mennä Dingon keikalle? No totta kai, jos mahdollisuus tulee, niin miksi ei? Toisaalta näistä ajoista on kulunut vuosikymmeniä ja ei niitä saa takaisin. Nostalgia on mukavaa, mutta tärkeintä on tallettaa sydämeensä ne ajat. Riikka Puuro, paljon kiitos haastattelusta. Kiitoksia. Ja katkon jälkeen kysymme, mitä tästä kaikesta nykyisin ajattelee hysterian keskiössä ollut Dingon keulakuva Nipa Noiman. Kansainvälisille markkinoille tähtäävä porilainen Dingo-yhtiö on juuri palannut Englannista. Me tapasimme Dingon tänään nauhoitustauolla täällä MTVn studiolla. No, en mä tiedä, missä englannin sonetilla, missä käytiin, niin ne dikkas meistä ja dikkas biiseistä ja tekevät kai voitavansa sitten. Luuletko, että suosio on vielä yhtä kova kuin tässä vuosissa? Vaikea sä. Pertti Nipa Noiman, tervetuloa. Kiitoksia. Siinä oli Dingon maailman vallotusta. Mitä muistat noilta ajoilta? Maailmaa vallotettiin, joskin omalta puolelta, niin vähän vastahakoisesti. Mä en ollut hirveän innossani ollenkaan. Johtuen siitä yksinkertaisesti syystä, että mä olin jo siinä formissa itteni kanssa, että mä teen suomenkielisiä biisejä. Maailmaa ette vallottanut, mutta vallotitte Suomen. Se oli huikeeta menoa silloin 80-luvulla. Sä olit nuori, bändin jäsenet oli nuoria. Mitä sä muistelet kaikkea sitä 80-luvun, sitä kuuminta Dingo-aikaa? Mutta joskus kysytty niin, että et miten ylipäätänsä pää kesti tai niin kuin... Kieltämättä välillä ei kestänyt. Nousiko välillä kusi hattu ihan varmasti. Ei ollut privaattielämä. Sitten se tuli myös sit mun kotiin asti. Et mulla ei ollut sit niinku oikeastaan niinku privaattia kotielämääkään. Tietenkin kotona oli, et kun meni kotiin ja pystyi ovekkiin. Mutta kyllä se yleensä oli päivittäin. Niin porukkaa oli joku satakunta niinku rappukäytävissä tai sen välittömässä läheisyydessä. Huikea oli kerran se, että se oli jotenkin 85 vuotta, niin alettiin järjestää Dingo, opastettuja Dingo-matkoja. Tulee iso bussi, ajaa siihen, matkaopas saattaa porukat ulos bussista. Tässä asuu Noiman, tätä lähtee tuosta Diudaudoon. Bussi siitä seuraavan tyypin luo ja sama baletti, niin mies tuli vähän tämmösiä niin julkisia eläimiä sitten. Ja mut sit oli joku tällainen tarina, että bussiin olisi yritetty laittaa jotain räjähteitä. Muistatko sä tällaisen ja mistä siinä oli kyse? Valitettavasti joo. Tuli valitettavasti niin sellainen ajanjakso, että oli jopa vähän muotia. Ei tykätä Dingosta ja
Se alkoi osastua, että meitä heitettiin lumipalloon lavalle talvella tai tuli vähän kaljapulloakin päähän välillä. Ja... Mut sit pahimpi oli, joo, oltiin asennettu tämmönen dynamiittilataus bussin kuskin jalkatilaan, jonka kuitenkin me jouduttiin olemaan hirveän varuillaan koko ajan, mutta me roudareissa sen hiippas, että nyt täältä menee jotain ylimääräistä johtoa bussin ympärillä ja karhukopla sinne paikalle, joka sen purkaa ja, tai ketä siellä spesiaalia ei ole. Ja sitten oli muitakin tämmöisiä juttuja, mutta et sitä onneksi ei kestänyt niin kuin onneksi ajattelee aika periodi tai aika liukumaista, ei kestänyt onneksi kuitenkaan sit kauhean kauan, selvittiin hengissä. Niin oliko siinä hetkittäin semmoinen vaihe, että sä jouduit pelkäämään itsestä tai bändin jäsenien hengen puolesta? Oliko se niin kovaa? En mä niinkään kyllä itseni puolesta sillä lailla niin kuin pelännyt. Mä rupasin enemmänkin kyllä niin kuin pelkäämään niin kuin niiden pikkusten edestä tai nuorten ihmisten, ketkä olivat lavan edessä ja että he tapahtuu jotain. Että jos mä jonkun tämmöisen muiston Kotkan meripäivät, siellä oli sellainen valtava iso kuplahalli. Ja mitä siinä oltiin ahdettu, 4500 ihmistä. Se oli kuitenkin niin kuin liikaa täynnä. Dingolla oli valtava raskaat lavan rakennelmat ja ylipäätänsä kaikkea. Niin mä en ole koskaan ymmärtänyt sitä, että miten nämä nuoret, jotka oli siinä lavan edessä, sen keikan aikana, niin me koko lava ja lavan rakennelma työntyi noin 1,5 metriä taaksepäin niin, että se puhkasi sen kuplahallin yhden osan. Se siirtyi 1,5 metriä taaksepäin, mutta niiden ihmisten jotenkin paikat kesti. Toki Punainen Risti oli aika työllistetty silläkin keikalla. Kasvoiko lopulta sitten kaikki vähän liiankin suureksi? Dingo ilmoitti lopettamispäätöksestä tiedotustilaisuudessa, joka nousi pääuutiseen. Tänään vahvistui se, mitä eilisissä uutisissa hiukan uumoilimmekin. Kuuluisa ja suosittu Dingo-yhtye on hajonnut. Tänään sitten kuultiin myös selitys miksi. Puuttui motivaatiota, kun oli saavutettu kaikki, mitä pop-yhtye voi Suomessa saavuttaa. Vain muutama uskollinen kannattaja oli tänään odottamassa, kun yhtyeen päähahmo Neumann saapui kertomaan Dingon hajoamisesta. Dingo hajosi lähinnä bändin jäsenten motivaatiopuutteessa jatkaa tätä bändiä. Koska se, mitä Dingo on tavoittanut, se on lähinnä tavoittanut tämän suomalaisen kaiken mahdollisen. Kun yhtäkkiä huomaakin se tosiasia, tiedäksä, niin että ei perkele, ei hyödytä jatkaa tai jotain, niin Kyllä se vaan niinku munkin pisti itkemään 5 vuoden tauon jälkeen. Niin siinä kuultiin lopettamispäätöksestä. Miten ajattelet tuota hetkeä? Vaikka siinä niinku ns. Hymy oli herkässä ja noin, mutta elämäni raskaimpia hetkiä. Kyllä mä näin niin kuin ihmisiä, jotka oli tullut tuon paikan päälle, jotka oli siellä ikkunoiden takana, niin kuin siellä oli ihan siellä niin kuin tuommoista tuskaa. Miten sä kerroit siitä bändille, tai miten se tapahtui se itse hetki, kun päätitte, että tää on nyt tässä? Kyllä mä tein tämän selväksi, että bändi hajosi Nivalassa, ja mä kerron sen ekaksi Pepelle ja Kuupalle, ja Jontulle sitten niin kuin lavalla ja pistin paikan paskaksi ja lavalla niin kuin mulla jotenkin niin kuin pimahti. Ja pistin takahuoneenkin vielä paskaksi ja samaa syssyä, että mä ajattelin, että hitto, nyt annetaan palaa. Onko se jotain, mitä sä tekisit toisin? No jälkeenpäin ajateltuin, että varmaan tekisin toisen, että voisi olla vaikka joku kirstunvartija tai mä en ole koskaan ollut kauhean hyvä raha-asioissani. Ja sitten kun tämä ammattikunta on yleensä se, että jos sä teet menestyskappaleita, jotka sattuu yhtäkkiä myymään sillä hetkellä hirvettäviä määriä ja
näin poispäin, niin okei, säveltäjille, sanottajille tulee niitä leijonan osia ja tämmöisiä raha-asioita. Onko joku kappale sulle Dingon biisestä itsellesi kaikkein tärkein ja miksi? On totta kai Sinä ja minä yksi niistä. Johtuen siitä, että se oli tuommoinen esikoinen. Se oli ensimmäinen biisi, okei, mistä tuli Dingo-hitti. Siinä biisissä vaan jotenkin kiteytyy mun niinku lähtökohdat tähän musiikin tekemiseen. Osaatko sä olla ylpeä siitä, mitä sä oot saanut aikaan? En. En. Mä en kerta kaikkiaan osaa ajatella vaan niin. Mutta Dingon tarinassa on joku vähän joku elämää suurempi kosketuspinta, uskallan sanoa näin, enkä ota koskaan sanoa ne takaisin. Kiitos haastattelusta ja kaikkea hyvää Dingolle tulevaisuuteen. Kiitos paljon. Aurinko laskee sen käsi tahoa, se värjää sun hiuksesi punaisen maan ja eput laulaa, älä mene niiden miet, mene tai et silti sydämeni vie. On silmissä sandaluusian yö ja pimeessä pääni sun junnoilles myönen. Uskalla edes äänen hengittää ja tuoksusi vie tajuntani pimeään.